mentä poika. Perusaamu. Ai, hei. Joo, me just lokinkaan herättiin, niin kuin varmaan näkyy. Mä olisin halunnut vielä nukkua, mutta Loki oli eri mieltä. Ylläri. Joten lähdetään ulos. Lasku on tuolla Oulussa kasvattajan luona, kun sen piti mennä eläinlääkärille. Niin se jalan takia käy leikattu aiemmin. Niin Asku on siellä Oulussa vielä. Se tulee huomenna. Me ollaan Lokin kanssa sitten kaksin. Mutta joo, mä ajattelin tehdä vlogin. Mä en oo tehnyt tosi pitkää aikaa vlogia, joten tänään on vlogipäivä. Me ollaan nyt tässä aamulenkillä. Tosi lyhyellä aamulenkillä siis, koska mä haluan kahvia. Mä laitoin tuossa kahvin tippumaan. Ja mä rupeen nyt tekemään vähän valmiiksi meikkipohjia, sillä kaksi tippuu ja sitten jollain välillä kahvitia jatkan sitten. Mä tänään lähden käymään siis tuolla Jenun luona, me värjätään omia hiuksia ja sitten mä käyn äitille viemässä koirahoitoa siksi aikaa. Sitten mä käyn äitille on syömässä ja hirveästi kaikkea, mutta mulla on vapaita nyt tässä, mulla on koko pääsiäiset vapaat, niin mä seuraavan kerran töihin, nyt on siis perjantai, niin mä seuraavan kerran töihin vasta tiistaina. Elikkä mulla on pitkät vapaat tässä. Ja mulla on tää uusi pöytä. Mä muistan, että mä näytin tätä pöytää aiemmin. Mä siirsin sen tälle ikkunapuolelle, että mä saan tästä luonnonvalon. Niin mä voin meikata tässä. Mä laitoin tähän meikit ja tonne ylimmälle hyllylle osan, koska ne ei mahtunut ja huulipulat on tuolla. Ja sit mä äitiltä tän Pian peilin hain, mikä mulla on joskus aiemminkin ollut. Niin tästä on ihan hyvä meikata luonnonvalossa sitten. Ne, jotka seuraa mua Snapchatissa, niin tietääkin jo tästä, että mä sain eilen tällaisen... Mitä sä haluat? Kehloa leikki. No hai leluu senkin mölöä. Niin, mä sain eilen tällaisen sliikin. Tällaisen postissa. Tällaisen highlighterin. Tää on ihan super awesome. Mä eilen testasin tätä. Hei, vois sä olla hiljaa, kun mä etän kuvata? Shut up! You little shit! Niin, tää on ihan tosi hyvä. Suosittelen. Mä tilasin tän sieltä pretty.fi. Ja tää on ihanaa. Näette sitä myöhemmin, kun laitan sitä meikkiin. Sieltä tuli myös nyksin noi kolme tässä. Matte, kriimit tuli sieltä. Ja myöskin niitä varmaan laitan tänään feissiin. Nyt sitä kahvia. Mulla ei ole onneksi mikään kiire, koska äiti lähti vielä hiihtää ennen kuin mä voin viedä koiran sinne, joten mä rupesin nyt katsoa sitten Aron uusinta jaksoa ja syömään aamiaista, eli siis näkkäriä, ranjuustoa ja keksin kahvia, pari toffia tuosta. Nämä. Tuossa vähän tutkailin ja mä ajattelin, että mä varmaan kuun lopussa hommaan ton HBO Nordicin tuohon pleikkarille sen. Mä voin katsoa sitten Game of Thronesit ja Vikingsit ja kaikki niinku teksteillä. Ja näen ne heti silloin seuraavana päivänä. Paljon helpompi. Katen. Ärsytän ilman tekstejä katsoa, kun ne varsinkin ne puhuu aika epäselvästi. Joo, niin teen. Laura, jos säkin haluut sen, niin voidaan ottaa siihenkin tuommoista tuplatunnukset, että sä voit katsoa niinku Netflixiä. Tiedoksis vaan. Mä en tiedä, kiinnostaako sua ne ohjelmat niin paljon, mutta se on kympikuus. Mä Lauran kanssa pidetään hullua Snapchat-puhelua. Mä en tiennyt, että sä voit tehdä näin, että puhuu tää live-homma toimii koko ajan. Mun kameralla, hei, miksi mä hävisin? Kattokaa. Siellä me ollaan. Hei! I'm so sexy. As usual, not.
Joo, me jatketaan keskustelua. Niin, mun meikkaa meni vähän kesken. Joo. Meppä Larkaa. Hölisty. Snapchatin kautta. Live-puheluun. Ja nyt mun pitäisi päättää vaatteet, mikä on ongelma, koska... Kun mä haluaisin laittaa kuitenkin jotain kivaa päälle. Katsokaa, musta harvassa pussilaka noita. Ah. Niin, mä haluaisin laittaa jotain kivaa, mutta sit mä en kuitenkaan halua laittaa semmoista, mihin jos menee väriä, niin että ne on pilalla. Niin mä laitan siis tämmöistä farkkulekin sit. Revityt ja yritän olla paleltumatta kuoliaaksi. Mutta paita. Kaksi ylöä paitoja, en tiiä. Okei. Miksi me luot aina? Mä en tiedä, mitä mä laitan. Jelp. Siis kattokaa oikeastaan highlighteria. Oh. Mä en kestä, sä on niin ihana. Nyt pitäisi vielä huulimeikki päättää. Mä taidan laittaa kyllä jotain nyt uusia nyksei. Ja sitten varmaan kohta mä lähden. Nyt on huuliskin meikki. Laitoin ton, tosiaan ton yksin Stockholm-sävyyn tosta mattejutusta. Ja joo. Nyt mun pitää vielä ottaa mun värikupit, missähän ne on mukaan. Me tosiaan sen takia värjätään Jenun luona, koska meillä menee työvuorot niin ristiin, että me ei keritä ikinä töissä laittamaan hiuksia. Joten me sitten päätettiin, että laitetaanpa Jenun luona tällä kertaa petit kuntoon. Äitikin voi hoitaa koirien tai koiraa. Unohan, että osko ei oo. Pääsinkin autokyydillä tuohon äitin luo, tarvitse kuin sylkävellä sitten enää Jenun luo, niin nyt ollaan lähdössä. Jospa mä en jäädy näissä farkuissa, saa nähdä miten käy. Pitää ottaa vielä logille hihna. Missä se koira on? Siellä! Sitten lähdetään, jee! Olisin voinut ottaa tätä huomioon tänne, että tällaista lunta sukeutumisessa, mutta jospa mä en huoli. Hei, miksi sä otit sen? Pena! Ilkiö! What did you do? Pena on sairas. Moi Enu! Ruotaan tästä kohta hommiin. Ensin kahvia. Pääsin perille, vaikka kastuin märäksi. Täytyy saada kahvia. Jaksaa värjät. Oho. Hienosti. Laturin päällä. Hyvä Enu. Pena, tule tänne siltä. Joo, kun sä kuvaat, kun mä laitin. Perse. Ole hyvä vaan. Joo. Moi! Näillä on tämmöinen strippitankoki, että voi stripata. Hehe, hehe. Ensin laitetaan Jenulle hieman vaaleita raitoja, että me yritetään saada sotas blondia. Sitten mulle vähän vaaleita raitoja ja sitten molemmille vielä siihen värit päälle. Oh, hirveästi tekemistä. Onko se tuolla hyvä? Joo. Eiköhän. Jenu foliopää valmis. Nyt ruvetaan mulle tekemään valmisainetta. Jee! Kotikampa! Ipi, ipi. Tähän tästä tullut. Kali. Jee, kohta on laput päässä. Mä oon pitää mennä kohta pesemään jotain sun ja mun varmaan myös kohta. Jep. Mä oon tää ollut mulle jo aika kauan. Sitten laittaa vielä toiset värit. On tullut vaalee. Miltä siellä näyttää? En tiedä yhtään. Hyvin kuiva. Olisiko harjoitus? Joo. Jäneneks tälle? Mun mielestä tää oranssi on aika kiva. Ja tämmönen... Mistä mä näen sen? Ja sama väristelläkin. Mulla on tämmönen lappa tämmönen erikoinen. Pena! Mitä pena? Onko pena siellä? Onko sepä poika siellä? On sepä poika siellä. On! Se on nenänsä kanssa. Seuraavaksi vuorossa väriä tähän ja sitten Jenulle ja sitten valmista. Jei! Mä en oo kauan viimaisesta. En.
Tää on tosi kivaa. This is awesome. Mut vaan itketään. Ai. Itketään ja naurataan. Tää ei näe ees kuulua. Nyt on mun pää valmis. Nyt mun pitää itse asiassa jo lähteä. Janu ei vielä ehkä rinppäseen väriensä. Mutta mun pitää lähteä sinne äiskellä syömään. Moi Tsekko! Mä tulin Tsekko hakemaan täältä. Mitä? Ruoka on täällä tarjolla minulle. Nam. En syö sipuleita. Njam, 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 njam. Onko hyvä? Tarjoilin itselleni. Niin. Entäs Tsekko? Ottako Tsekko kahvia? Ota se kahvia. Minun kuppi on se ja sinun kuppi on. Hyvien. Lähetäänkö kotiin? Lähetään. Joo. Nytpä ollaan taas Fokin kanssa kotona. Tässä meni yllättävän pitkään. Kello on nyt jo niinku... Kallas, mitä se on? 19.53. Mulla oli tarkoitus tehdä tää hiustenvarjaus sillä ajoissa, että mä olisin kotona jo niinku ehkä 4. Niin Jups, kello 8. Mut nyt mä ajattelinkin, että mun piti tehdä vielä jumppakin tänään ja kaikki, mutta enää tähän aikaan sitä tehdä. Eli mä varmaan nyt sitten pesen meikit, teen kasvonaami ja rupeen kattoo jotain leffaa. Mä tykkään hirveästi näistä uusista uusista hiuksista. Näistä tuli kyllä kiva, että me oikeastaan tehtiin vaan tähän raitaan ja taittoon ja sitten tyvelle tähän häivytystä. Että mä saan näistä vielä edelleen niinku tummat, jos mä haluan sitten tänne puolelle tehdä jakauksen. Niin tää puoli on sitten niinku vähän tummempi. Tää puoli vähän vaaleempi. Joten very nice, very nice. Mä rupean vaihtaa kuteet, mä en jaksa enää sekuntiakaan olla näissä farkuissa. Vai mitä Tsekko? Tsekko ei kiinnosta. Ja täytyy kyllä sanoa, että tää highlighteri on kyllä paras, mitä mä oon niinku Eva käyttänyt, koska se on vieläkin mun naamassa. Mutta siis koska mä kävelin tuolla lumimyrskyssä niinku Jenun luo toiselle puolelle keskustaa ja takaisin. Ja se on edelleen on point. Must give points this leakin highlighterille. Ostakaa se. Tää on tää ikuinen ongelma taas. Mitä katsoa Netflixistä? En tiiä. Voi vittu. Mä aina niinku oikeesti käytän enemmän aikaa tähän, että mä mietin mitä mä katon, kun siihen itse kahtamiseen. Mä en niinku tiiä. Mä en oikeesti tiiä yhtään. Fuck. Piti pestä ne meikit ja tehdä kasvonaamia. Nyt en oo kumpaakaan, kello on 11. Darnit. En nyt enää jaksa. Siirrän kaiken vaan huomiseen. Kasvattaja laittoi just viestiä, että se tuo oskun huomenna joskus puolen päivän aikaan takas kotiin. Jee! Ihanaa! Ja osku joutuu uusiksi jalkaleikkaukseen sitten tossa lähiaikoina. Ei vielä ole päätetty päivää milloin, mutta jospä sit saa kuntoon sen jalan. Tsekko onkin iloinen, kun isoveli tulee kotiin. Mä rupesin katsoa tätä Pulp Fictionia, niin mä en ole koskaan kattonut tätä, uskokaa tai älkää. Tämä klassikko pitäisi olla kattonut. Mut mä en oo. Jotenkin en oo kyllä yhtään siinä mielentilassa, että mä jaksisin tän nyt kattoon, mutta on mä jo puolivälissä, niin kai tää pitää loppuun sitten nyt kohtaa. On tää ihan hyvä, siis ei siinä, mutta mä en, ehkä tää ei ole oikea päivä, milloin pitäisi tää kattoo. Nyt katon. Loki heräs unilta. Miau. Joo. Jos mennä ajoissa nukkumaan, niin jaksaa sitten herätä. Tulee se kasvattaja. Ei mikään. Nyt on meikit pesty. Loki käytetty iltapissillä. Ja kello on kohta 1:30. Vähän tässä venähti tää mun nukkumaan meno.
Mun nyt mä otan vielä yövoiteen. Ja sitten... jos unille kohta. Joo, me ruvetaan nyt tästä pikkuhiljaa unille. Lokki rupes kyllästymään, eli saa nähdä miten se käy. Mutta selailin vielä vähän puhelinta ja sitten kuntakaaliin. Oli kiva kyllä vlogata pitkästä aikaa. Ja palataan sunnuntaina. Eli siis huomenna, koska tää tulee lauantaina sinne. Joten palataan sunnuntaina sitten. Lokin haluta posta. Palataan sunnuntaina videolla. Mä en edelleenkin tiedä, minkä mä teen tällä viikolla, mutta kyllä mä jotain keksin vielä. Sano Loki öitä. Se oli Loki öitä. Hyvää yötä.